Sieltä loppusuoralle kääntyy vuoden 73 Valtteri Pöyttöri, kakkosena Topi Lahtinen, kolmantena numero 71 Veniemi Heinonen, kaikki 17-vuotiaista. Ja neljäntenä Tamra Raskas, myöskin 17 sarjasta, sitten numero 44, 15-vuotiaiden nopein tänään Aleksi Kivelä, numero 70, Juho Heikkinen 17 sarjasta, sitten numero 25, Juho Yliraila toiseksi 15-vuotiaassa, numero 56, Juho Leonsaari kolmanneksi 15-vuotiaassa. Roosa!
Vuotiaiden tyttöjen 1000 metrin tulokset on nyt saatu valmiiksi. Palkitaan joko tähän vasta tytöt 15 vuotta tietenkin juoksevat 800 metriä. Tulokset valmiina, mutta jaetaan palkinnot vasta Sukkulaviestin jälkeen. Luulen, että paljon samoja juoksijoita löytyy myös Sukkulaviestin joukkueesta. Päivän nopein Kiia Keinonen 2.30.20. Toinen Mella Ranta 2.31.17 ja kolmas Aino Sikkinen 2.32.87. Jos Kiia, Mella ja Aino tulette sitten palkintopallin läheisyyteen tämän Sukkulaviestin jälkeen, niin jää vasta palkinnot teille. Ja sama myös naiset 17 vuotta. Siellä 3 parasta 800 metrillä. Elinora Vöyteri voittaja 2.22.65, toinen Nelli Kuivalahti 2.38.47 ja kolmas Ronja Kontkanen 2.42.17. Myös Elinora, Nelli ja Ronja Sukkulaviestin jälkeen voitte tulla tuonne palkintojen jakopaikan läheisyyteen, niin saatte sitten palkinnot. Sukkulaviesti käynnistymässä ihan hetken kuluttua. Ensimmäinen juostaa tyttöjen viesti. Siinä siis juostaan 8 henkisin joukkueen. Tässä etusuoralla edestakaisin aina 2 henkeä kustakin ikäluokasta juoksevat molempiin suuntiin 1 henki. Eli ensin aloitetaan 11-vuotiailla. 2 osuutta sitten 13-vuotiaat, tytöt juoksevat 2 osuutta 15-vuotiaat ja lopuksi 17-vuotiaat 2 osuutta. Yhdessä siis 8 osuutta, eli 4 kertaa edes takaisin. Tyttöjä on sen verran, että joukkueet eriä on 2. Ensimmäisessä erässä 2 joukkuetta. Radalla 4 Toijalan vauhti. Heitä juoksemassa Katinka Salmipuro ensimmäisellä osuudella, sitten Alisa Keskinen, Sirkku Näsi, Laura Anttonen, Sini Pirri, Annina Mahkonen, Katriina Aalto ja Vilma Salo. Ja toinen joukkue tässä ensimmäisessä erässä on Ylevälän urheilijat. Järjestys Erika Granduut, Hanna Laitila, Evelina Lehtinen, Mea Lento, Oona Hietala, Olivia Mäkinen, Jutta Selin ja Annika Niemi. Sain tuoreemman pistetilanteen seuraavaksi käteeni. Tämä siis tilanne naiset 17 tullut 15.800 metrin jälkeen. Eli ennen poikien miesten 800 metriä ja näitä Sukkulaviestejä. Pisteissä kärjessä Tampereen Pyrintö, pisteitä 771. Toisena Tampereen urheilijat 38, pisteitä 604. Kolmantena Lempäälän Kisa, pisteitä 470. Neljäntenä Ylöjärven urheilijat, pisteitä 355. Sen jälkeen tiukassa parivalikossa Kangasalan urheilijat 68, heillä pisteitä 242. Ja Nokian urheilijat 4 pistettä perässä, pisteitä 238. Anteeksi, sitä välistä heidän edeltään jäi pois Toijalan vauhti, jolla on pisteitä 312. Ja vielä Iajalla Valkeakosken hakapisteet. Anteeksi, Forssan Salamat pisteen 129 ja Valkeakosken hakapisteitä 73.
Noin saatiin kilpailu käyntiin siinä ensimmäisellä osuudella Katinka Salmipuro Erika Granlund hyvin tasaisesti vaihtoon. Sitten toinen osuus 11-vuotiaiden tyttöjen paikalla siellä Alisa Keskinen, Hanna Laitila. Sisäralta toinen vauhti. Kero tekee hieman kaulaa. Noin siinä vaihto. Sirkku Näsi ja Evelina Lehtinen matkaa. Sieltä neljäs osuus käyntiin. Laura Anttonen toinen vauhdista ja lento Ylöjärven urheilijoista. Ero ehkä hieman pienenee. Sitten siirryttiin 15-vuotiaisiin. Siellä Sini Tirvi toinen vauhti. Oona Hietala Ylöjärven urheilija. Ja toinen 15-vuotiaat on osuus Annina Mahkonen Toivolasta, Oliver Mäkinen Ylöjärveltä. Noin siinä kisan taso. Siitä sitten toiseksi viimeinen osuus käyntiin. Katriina Aalto Toivolasta, Jukka Selin Ylöjärveltä. Hyvin tiukkaa viimeiselle. Hankkurien varaan jää. Sieltä ulkoa Ylöjärven urheilijat hieman edellä. Annika Niemen sisällä Vilma Salo toinen vauhti. Ja noin. Ylöjärven urheilijoille meni tämä ensimmäinen erä. Lopputulokset lasketaan sitten näiden kahden erän yhteisistä ajoista ja parhaan ajan saanut on siis voittaja. Toiseksi parhaan ajan saanut tulee toiseksi. Todella tiukka ja kiinnostava kisa loppuun asti. Sitten asetellaan telineet siellä toiseen erään. Toisessa erässä 3 joukkuetta, radalla 2 lentäävän kisa. Heillä juoksijat Veera Alanen, Kristiina Laitinen, Johanna Ranta, Jasmin Juujärvi, Tanja Lähdekorpi, Eerika Reunanen, Sonja Koivu ja Noora Leppimaa. Rata 4, Tampereen Pyrintö. Siellä juoksijoina Saaka Vanninen, Vilma Itälinna, Oona Huura, Pinja Heinonen, Tiia Tammisalo, Olivia Ben Khalifa, Veronika Rohula ja Julia Erävild. Ja uloinpäin radalla 6 Tampereen urheilijat 38. Ella Rosqvist, Elli Salonen, Ama Aprukua, Stiina Kokkonen, Iida Järvinen, Meretti Koskenniemi, Sara Hämäläinen ja Lotta Muurimäki. Ja jos siellä 15-vuotiaat tytöt ovat valmiina 800 metrin palkintojen jakoon, niin jaetaan ne tässä ennen kilpailun alkua. Palkintojako tullut 15 vuotta 800 metriä. Kolmas tänään Aino Sikkinen, Tampereen Pyrintö, aika 2.32.87. Hopealle Venla Rantalenpäivän kisa 2.31.17. Päivän nopein Kiia Keinonen, Tampereen Pyrintö 2.30.20. Onneksi olkoon tytöille. Täällä on pieni. Aivan pian sinne Sukkula-Viistä toinen erä lähdössä. Ja tässä välissä vielä odotellessa on tulokset saatu myös poikien 800 metrin juoksulla. Siellä poikien Sukkula-Viestin jälkeen on taas tämä palkintojako. Eli pojat 15 vuotta 800 metriä, 3 parasta. Voittaja Aleksi Kivelä 2.21.44, toinen Juho Ylirajala 2.26.01 ja kolmas Juho Leonsaari 2.27.90. Iiri, kato Roosa.
Ja noin matkassa Veera Alanen, Saaka Vanninen, Ella Rosqvist. Tiukkat odottavissa siellä keskeltä Saaka Vanninen taitaa tulla nopein verran ensimmäiseen vaihtoon, sitten siirrytään toiselle osuudelle siellä Tampereen Pyrynestä Vilma Itälinna. Sisältä Kristin Laitinlenpälän kisa ja Tampereen urheilijoista Elli Salonen. Siinä järjestyksessä tullaan kolmannelle osuudelle Oona Huura Tampereen Pyrynestä, Johanna Ranta Lempälän kisasta ja Ama Aprukua Tampereen urheilijoista. Ja neljäs osuus käynnissä. Pyrinön johdolla mennään edelleen Pinja Heinonen, sitten Lempälästä Jasmin Juujärvi ja Stiina Kokkonen Teusta. Ja noin lähti Tiia Tammisala Tampereen Pyrinöstä, sitten Tanja Lähdekorpi ja Iida Järvinen. Ja vaihto jälleen tapahtunut Olivierin Kalifa Pyrinöstä Erika Reunanen ja Merette Koskeniemi siellä seuraavana. Ja toiseksi viimeinen osuus lähtee Veronika Ruhula Tampereen Pyrinöstä. Sitten hyvin tasaisesti Tampereen urheilijoista Sara Hämäläinen, Sonja Koivulenmälästä. Ja noin siellä jo ankkurit Tampereen Pyrinöltä matkalla. Junia NRV siellä tulee voittoon toista sijasta vielä tiukka kamppailu. Taitaa mennä Lotta Muurimäki Teusta toiseksi nopein ja sen jälkeen Noora Leppimää tuo Lempäälän värit kolmanneksi. ...17-vuotiaat naiset 800 metriä tulkaa palkintojen jakoon Elli-Noora Myökyri, Nelli Kuivalahti ja Ronja Kontkanen. Ja miehet 17-vuotiaat myös Cesarian tulokset ovat täällä. Ja jaetaan sukkulaviestin jälkeen palkinnot. Nopein Valtteri Myökyri 2.04.67, toinen Topi Lahtinen 2.07.98 ja kolmas Benjamin Heinonen 2.10.88. Sitten vielä yksi laji jäljellä tänään, poikien sukkulaviesti. Siellä 3 joukkuetta, Tampereen Pyrintö, Tampereen urheilijat, Lempäälän kisa. Ja juoksujärjestys seuraava. Tampereen Pyrintö, radalla 2, Miro Littler, Jaakko Linnus, Ville Eikkula, Eero Laakso, Lauri Savolainen, Sakari Järvinen, Tommi Alatörmä ja tuntevaton juoksija. Radalla 4, Tampereen urheilijat, Valtteri Kantonen, Miikka Muurimäki, Arttu Tuominen, Veikka Nieminen, Riku Laukkanen, Adolfus Jackson, Niklas Kivupuro ja Aaro Pekkola. Ja kutosradalla Lempäälän kisa, Markus Leppimaa, Leevi Lampeen, Santtu Heikkinen, Leevi Kivelä, Aleksi Kivelä, Tomi Nurosniemi, Santeri Murto ja Matias Mustonen. Ja täällä tuloslaskenta kummallisesti työskentelee sukkulaviestin aikojen kanssa ja jaetaan siitäkin palkinnot sitten tässä poikien sukkulaviestin jälkeen, kunhan saadaan tulokset ensin tästä tyttöjen sukkulaviestistä. Ja siellähän ne ovat taululla. Eli Tampereen Pyrintö, aivan nopein 1.08.03, Tampereen urheilijat toinen 1.10.28, Lempäälän kisa kolmas 1.10.89. Eli jos Pyrinnön, Tampereen urheilijoiden ja Lempäälän kisan joukkueet tulette tuonne palkintopallin luo, niin jaetaan poikien sukkulaviestin jälkeen teidän palkintonne. Ja 4. tänään Ylöjärven urheilija 1.13.09 ja 5. Toivonen Vauhti 1.13.81.
Noin sähkörypistys käynnissä siellä Miro Ridl, Valtteri Kantonen, Markus Leppimäe ensimmäisellä osuudella. Miro taitaa siellä kärjessä tulee ensimmäiseen vaihtoon. Sieltä sitten liikkeelle Jaakko Linnus. Leevi Lampeen hyvin tasaisesti, siinä Mikko Purimäki muutaman askeleen perässä. Kolmas osuus käynnistyy Ville Eikkula Pyrinöstä, sen jälkeen Santtu Heikkinen ja Artti Tuominen. Lempäälä Tampereen urheilija. Neljännelle osuudelle sieltä Eero Laakso ja Veikka Nieminen, Leivi Kivelä Pyrinen johdolla. Viidennelle osuudelle sieltä Lauri Savolainen, hänen peräänsä Riku Laukkanen, sitten Aleksi Kivelä. Ja noin kuudes osuus käynnistyy siellä Sakari Järvenen Pyrinöstä, Adolfus Jackson hurjaa vauhtia Lempäälästä, Tampereesta ja urheilijoista ja Tomi Nurasniemi Lempäälästä. Siellä nyt kisa tasoittuu 6